Joo, tein selvitystä maa- ja metsätalousministeriön pyynnöstä tähän ruokaketjuun liittyen ja siellä päällimmäinen havainto oli ilman muuta se, että Suomessa pitäisi panostaa elintarvikkeiden vientiin, ottaa mallia Ruotsista ja Tanskasta, jossa elintarvikkeiden vienti on selvästi suurempaa kuin Suomessa ja sitä kautta saataisiin koko tähän elintarvikeruokaketjuun lisää kilpailukykyä ja kannattavuutta ja myöskin volyymia kaikkiin eri osa-alueisiin sekä alkutuotantoon että teollisuuteen.